Putki Artolta saat LV-alan palvelut ammattitaidolla. Ajanmukainen kalusto ja osaava henkilöstö varmistavat aina hyvän lopputuloksen. Tunnemme sekä uuden että vanhan tekniikan. Meillä on hyvät kontaktit eri huoltoyhtiöihin. Ennaltaehkäisevä huolto on kiinteistölle erittäin tärkeää. Sen avulla kiinteistö voi saavuttaa suuretkin säästöt vuositasolla. Sen vuoksi painotammekin sitä toiminnassamme. Ennaltaehkäisevään huoltoon kuuluu vesikalusteiden tarkistus, raportointi ja kustannusarvio korjauskustannuksista sekä vuotavien kalusteiden korjaus tai uusiminen. Teemme asennus- ja huoltotöiden lisäksi vikakorjaukset, viemärin avaukset, vesijohtojen sulatustyöt ja eristystyöt. Huoltopäivystyksemme palvelee vuorokauden ympäri. Katsomme yhdessä kanssasi aina puhtaasti kotimaisen, toimintavarman ja edullisimman ratkaisun toteutukseen. Ota yhteyttä putki-arto.fi.